Kysy itseltäsi aika ajoin, että miksi teet sitä asiaa, mitä sä teet. Voinko mä tehdä jotain paremmin? Voinko suunnitella vielä paremmin sitä, mitä mä teen? Onko sulla ympärillä sellaisia ihmisiä, jotka vie sua eteenpäin ja kehittää sua? Yksin tekemällä ei tuu niin hyviä tuloksia kuin yhdessä tekemällä. Se korostuu varsinkin nyrkkeilyssä ja muissakin tiimeissä. Tiimin koolla ei ole väliä, vaan sillä, kuinka se tukee sua. Ja jos sulla ei ole ketään, joka sua tukee, niin etsi sellainen henkilö edes yksi.